Tervehdys internetin kansalaiset, minä olen Freyliset, tervetuloa takaisin Ahvennaaman liikenteeseen. Yritetäänpäs pelastaa tätä syntyvää tukosta tässä. Vähän koitin tuossa taas kattella välissä, että miten tämän voisi tästä pelastaa. Ensinnäkin niin, tämä voimalinja tästä tähän niin ei varmaankaan. Niin joo, sen takia mä taisinkin siihen päätyä, kun tää oli näin hankalasti, että tosta ennen muka saa. Mut se pitäis kyllä melkein saada. No jos mä vetän sen tosta noin. Hahaha. Elikkä siitä yli ja sitten tonne. Nämä sais tästä sitten kelata takaisin. Niin. Okei, eka asia, minkä mä ajattelin, oli se, että eikä tässä on tämmönen bussiväylä, mikä on niinku nyt vaan busseilla, mutta voisinko mä okei, tässä siihen ei voi lisätä nyt sitten muuta. Ja tässä porukka käy vetää uukkareita, poliisiautotkin. Toi ei välttämättä ole ideaali tilanne, mutta mä en tiedä, haluanko mä tämmöstä niinku tämmöstä justiin. Tässä on niin paljon. Hetkinen, nyt se liikenne kyllä hävisi tästä ihan kattellessa, että kuvittelinko mä koko homma. Vai oliks tää noin helppoa? Tuskin se sähkölinjan kelaaminen siitä nyt mihinkään vaikutti. En tiedä, ehkä sinne oli vaan jotain muuttoliikennettä justiin, kun näitä rakenneltiin näitä asuntoja tänne. Mutta kyllä musta tuntuu siltä, että tossa tulee vielä ongelma. No joo, mutta voinhan mä kokeilla sitä, että tehdään tosta ihan reilusti tommonen oikee tie. Mut sitten ei noin vaan noin ja kielletään yksityisautot ja rekat siitä taas, elikkä bussit ja huoltoliikenne ja hälytysliikenne voi siitä ajella. Katsotaan, vaikuttaako se mitenkään mihinkään. Tästä nyt sitten nämä, jotka haluaa ajaa suoraan tänne ja poistua täältä, niin niitä on kyllä ihan turha pysähtyä tuossa valoissa, että siihen voisi jonkun jäynän keksiä. Millä niitten ei tarttis. Ja muutenkin tää pikku nypy tässä on ihan turha. Tuohan on yksisuuntainen, joo. Ja tuolta tulee vaan niinku yhteen suuntaan. Itseasiassa tuohonkin vois kyllä laittaa, että äläkää nyt vasemmalle kääntykö siitä. Vaikka en mä tiedä, onko sillä nyt väliä. Mutta eihän ne käänny, kun ne täältä tulee, niin nää menis suoraan tosta, ettei, no. Se oli vähän turha. Mutta ei siitä nyt haittaakaan oo. Mutta tää, jos pistäis poikki tuon pätkän tosta kokonaan, saa. Joo, okei, panovas paussille ja tehdä radikaaleja ratkaisuja tässä. Elikkä tuo on ihan ok varmaankin, että täältä ihmiset tulee, ne voi tosta kääntyä oikealle. Se pitäisi olla ok. Ehkä mä säilytän tän kumminkin tän pätkän niin, että ei laitetakaan noita rajoituksia siihen. Mutta sitten tämä. Tää on taas tää mun ramppityökalu.
Ja jospa mentäskin maan alle. Ritsköhän toi ja sitten... Jaa, se meni kyllä pikkasen vinoon, että... Komento takas. Okei. Taas tuo snappi vähän nyt aiheuttaa tässä päävaivaa. Mutta... Okei, tosta tulee liian jyrkkää. Jatukohan se tästä maaston muodosta. Mitä jos mä aloittaisinkin täältä? Ei sitä aio onnistu. No. Pistetään nääkin tästä nyt vielä päreiksi toistaiseksi. Joo, ei noita tossa tarvi. Tai siis, niin, ois tarvinnut, mutta kun tää nyt vähän muuttuu, tää muuttuu koko... Oho. Eli... No tämähän on parempi. Tämähän on jette parempi. Elikkä tohon ja sitten siitä varmaan riittää. Noin. Okei, sitten vaan siitä suoraan pätkää tuonne ja... Tuonne ja tuota... Tuonne. Riittääköhän tähän nyt tätä... Yksi kaista. Yksi kaistalle vaan. Tää pätkähän voisi olla periaatteessa kaksi kaista. Nyt tuleekohan siitä liikaa leveyttä tuohon. Katsotaanpas. Joo, toi ei taida onnistu. No, ehkä se riittää, jos tuohon vaan niinku laittaa. Noin, ne pystyy tosta niinku jakaantuu sitten ja sitten jakaantuu tässä näin kahteen eri suuntaan. Täytyy laittaa se nopeusrajoitus tähän. No joo, no satanen on ihan ok. Satanen ok. Tossa oli jo 140. Niin just joo, niin tää oli tää pätkä, missä sai hurjastella maan alla. Se sopii. Saatte hurjastella edelleen. Okei, elikkä täältä ulostautuminen käy nyt sitten tämmösen pikkurampin kautta. Ja sinne ajaminen käy sitten tästä, tai sitten täällä oli tämä reitti, mikä pitää vielä fiksaa. Tuosta. Ja tuosta, ja sitten pitäisi ruveta tulee alaspäin. Olisiko jo pitänyt? Hop, mä yveksilattua tätä puskutraktoria ääntä tuossa, sori vaan. Elikkä alas. Tuossa tulee aika tiukka kurva. Mutta toisaalta ei se nyt varmaan haittaa, vaikka ne siinä vähän hidastaiskin. Mutta sen voin sanoa, että vasemmalle älkää kääntykö. Ja tässä sama juttu. Vasemmalle ei ole menemistä. Minkähänlainen
arvosana tästä saadaan. Okei. Okay. Nuo autot on nyt vähän tuolla ihmeissä, että miten tässä nyt näin kävi. Kaikki meni niin hyvin. Pitää varmaan pikkasen... Joo, no niin. Kyllä se siitä tokeentui. Tää risteys rupeaa olemaan kyllä kapasiteettinsa tapissa. Joo, näin vaan nää pikkutiet päästä läpi tämmöstä liikennemassaa. Mitenköhän tää tästä... No okei, se on kohtuullisen hyvä tossa nyt kuitenkin. On nuo parkissa olevia autoja. Joo, okei. Et ne ei oota siinä niinku vuoroa. Jaha, tässä ootellaan vuoroa. Mitä tässä ootellaan nyt sitten? Tässä tietenkin on niinku liikennevalot. Kun se tavoiteltu tila oli just se, että nää pääsis... nää pääsis täältä niinku tähän. Ilman, että niiden tarvii pysähtyä, että ne pääsis tolle tielle. Ei tuo kuin tämä. Te ajatte tolle kaistalle ja te ajatte tolle kaistalle. Ja sitten... tässä ei pitäisi kyllä olla mitään konfliktia mun ymmärtääkseni, vaikka ton... noin liikennevalot ottais poiskin, koska kukaan ei käänny vasemmalle, eikö niin? Kukaan ei käänny niinku liikenteen poikki. Eli otetaan liikennevalot poikkeen. Vähän tämmöstä mergekonfliktia tossa saattaa tulla, jos... No en tiedä. Tossa on vaan yksi kaista. Mistä voi kääntyä oikealle. En tiedä, pitäisikö merkitä tää vielä spesifisti, että siitä saa vaan kääntyä oikealle. Vaikuttaiskohan se jotenkin suotuisasti siihen, että miten nää ryhmittyy tässä. Jos on tuo bussipysäkkikin nyt vähän... hankalassa kohtaa. Itse asiassa eihän siinä ole mitään niinku... miksi siinä pitäisi pysähtyä. Varmaan oli joku ajatus siinä, että tässä olisi enemmänkin tätä mökkiä, mutta tällä hetkellä näyttää kyllä siltä, että siinä ei ole mitään järkeä. Kun tuossa on jo tuossa tosi lähellä. Mikäköhän linja tämä nyt näistä on? Se rupeaa tolleen niinku hehkuu, okei. Pitääkö tätä ruveta oikein seuraamaan nyt niinku? Meneekö tää päällekkäin jonkun kanssa? Okei, eli se käy niinku tuolla vaan. Joo, se käy tuolla metropysäkillä ja sitten... Okei. No tuokin on vähän kyseenalaista hupia, että tarviiks näitä busseja niinku ajeluttaa täällä, missä muutenkin on hulluna liikennettä. No. Niin joo. Tää pysäkki mun mielestä tän vois poistaa tai siirtää. Ne tulee täältä ja tossa ja tossa ja tossa. Täällä pysähellään hyvinkin monta kertaa jo. Paitsi tässä, missä tossa on pysäkki, mutta tota... Okei, tossa on.
tossa on. Mun mielestä tää on turha. Mä poistan sen. Millä se poistetaan? Oikea nappi. Okei. Okay. Joo. Se tota... Se oli mun mielestä tarpeeton siinä kyllä. Suunnitelmat vähän muuttu. Siitä ajoista, kun ton bussi linjan tohon piirteli vähän niinku silmät kiinni, kun ei ollut vielä mitään rakennettu tänne. Okei, mihinkäs tää liikennesuma seuraavaksi tässä hakeutuu. Mut tää puoli rupee nyt näyttää ihan hyvältä. Uskallan käyttää sanaa hyvä, koska kyllä se jono tosta katos, mutta... No toisaalta ehkä se ei kadonnut, vaan se vaan siirtyi. Eli tää oli tää mun huoltotietunneli. Mut. Ehkä tässä pitäis sit olla enemmän vaihtoehtoja kääntyy tänne. Koska nyt vähän niinku kaikki liikenne ohjautuu tähän, jotka ei ole menossa tänne perälle. Tai en tiedä vaikka oiski. Vilkastaan sitten ne nopeusrajoitukset on tässä vielä kunnossa, joo. Mutta voihan se olla, että tässä kannattaisi vaihtaa. Että oliko tässä niitä sähkölinjoja jossain? Okei, tässä ei ole tiellä. Niin sitten voitaneen. Nyt mä otankin käyttöön sen jutun, koska mä huomasin, että täällä gameplay optionsissa on tää vuorokauden aika, niin mä otan sen nyt pois päältä, niin mä vähän näen paremmin, mitä tässä ollaan tekemässä. Pimiässä kolokkoa rakentaa. Tehdäänpäs tätä tunnelia taas. Mihinkä mun piti... Piti tällä osua oikein. Tossa on oikein hyvä kohta. Ja sitten tohon. Noin. Jaa. Ja minkälaisen T-risteyksen tähän taas tekee. Onks näissä liikennevalot? Näissä ei ole. Eikä tarvikkaa. Mutta jos mä teen tämmösen yksisuuntaisen kaksikaistaisen, niin tuleeko siihen sitten ongelmia? No ainakin tuo on niin vilkas, että eihän tosta nyt kukaan pääse liikenteeseen mukaan. Paitsi jos mä käännän nääkin yksisuuntaisiksi poispäin tästä. Se olisikin ovella. Mutta sitten... Tässä on näitä bussilinjoja ja sun muita, mitkä menee vähän siitä... fituroilleen niin sanotusti. No, katsotaan. Miten tuo vaikuttaa vai vaikuttaako mitenkään. Tässä ei ole ainakaan niin pitkään jonoa. Mä uskon, että osa näistä... jatkaa nyt sitten. Ai, mutta tuota... Haluanko mä päästää nuo kääntyy vasemmalle tosta? En mä halu. En missään nimessä. Ja tässä muuttui tää nopeusrajoitus taas. Ilmeisesti kun tulee mikä tahansa muutos tohon tiehen,
nää et muistakaan sitten enää, että mikä oli tämä mun erikoisvaatimus. Satasen pätkät. Kuinkahan pitkälle se satasen pätkän meni? No ei se nyt. Ei se varmaan mihinkään väärin paikkoihin mennä. Ja sitten tämä nuoli. Kiellämme siitä liikenteen ylikääntymisen ja sen sijaan otetaan se ramppi taas tästä ja vetäis taas tästä tämmönen. Ja siitä myöskin vasemmalle kääntyminen kielletty ja näemme taas nää. God damn. Rajoitukset. Okei, no nyt on ainakin yksi tommonen lisämahdollisuus päästä tuohon vähän keskemmälle autolla. Mites nää meidän bussit? Katsotaanpa sitten tää pirhuuttaan. Onko täällä tapahtunut mitään merkittävää edistystä? No ei oikeastaan. Niin joo, tästähän menee tää toinenkin linja. Linja 6. Mikä taitaa olla sitten tää lapsiparkin linja, jos en ihan väärin oo ymmärtänyt. Jep, joo. Nimetäänpä sen lapsiparkin linja. Mikäs tässä olisi niinku oikea kapasiteetti sitten? Täällä ei ole nyt tällä linjalla. Oikeastaan tuolla vaan niinku 160. Kyllä se aika paljon vaikuttanut sitten niinku 90% pudonnut tuo odottavien määrä siinä. Mutta täällä on aika paljon nollillakin vielä, että tuo ihan... Itse asiassa mä ajattelin, että mä vaihan tähän niinku isommat bussit, mutta... En mä tiedä, tarviiko sitten kuitenkaan. Tuolla tietenkin on tuolla loppua, kohden sitten... Näitä pysäkkejä, mihin tulee täydet bussit, mihin nuo ei pääse siitä sitten enää kyytiin. Joo. Ehkä se on sitten perusteltua kuitenkin. Koulubussinkin saisi. Onkohan se muuten kuin vaan niinku graafinen tämmönen flavor juttu vai onko tässä niinku erikseen koulubussilinjat sitten? Mutta näytäpä sitten. Nämähän on tietenkin pidempiä. Mitä olisi tommonen kaksikerroksinen bussi? Siihen mahtuisi 2 kertaa enemmän väkeä. Vaihdetaanpa se siihen, jos saatais tuo paremmin tosta sitten haltuun. Kyllä kun tätä nyt kattoo, niin ei tää huonompaan suuntaan mennyt ainakaan. Mä en tiedä, minkä takia tässä ihmiset pysäköit. Mitä tässä alueella niinku on semmoista, miksi siihen tekis mieli jättää auto ja lähteä kävelemään? Mutta tiedäpä näistä nyt sitten. Tässä vähän kattoo näitä. Palokunnalla ei oo kauheasti hommaa, mutta poliisi. Musta tuntuu, että poliisi on niinku vaikka kuinka paljon sitä rakentaisi. Niin niillä on aina kaikki autot ajoissa. Okei, täällä on tää roskaongelma äitynyt nyt kriittiseksi. Joo, en tiedä. Tänne ei kyllä siellä vilkkuu nyt. Jotenkin sinne ei oo niinku yhtä nopeasti ainakaan tullut, mutta kyllähän sinne on kuitenkin tullut. Mitenköhän tän ratkaisis?
Mitä jos tähän vaan niinku tekis tien? Tää on ihan normitien. Vaikka puitakin vieressä tien. Että jos siinä vaan niinku ois tommonen pätkä, niin riittäskö se sitten? Mites tää nyt tuosta noin? Joo, mun mielestä se tie herja siitä hävis. Eli teoriassa siitä nyt niinkö odotellaan vaan, että roska-auto pääsee paikalle. Pitäisikö tänne tehdä ihan sama asia? Tuossa ois tommonen rako. Onkohan tuo riittävä rako? Onko täällä jossain enemmän tai vähemmän tarvetta näille puistolle? Niin tossa ois vähän enemmän. Toisaalta jos mä ton siirrän, niin se varmaan muuttaa tilannetta täälläkin sitten. Mutta mä en, niin en mä tiedä. Jotenkin ei haluaisi nyt jyrätä näitä teitä, siis näitä rakennuksia. Kaikki snapit on pois, mutta tää silti haluaisi snappää tuohon. Se on ehkä liian lähellä tätä risteystä itse asiassa, että ei välttämättä olekaan hyvä laittaa just siihen. Tää ei ole kyllä tarpeeksi iso. Joo. No ei tässä nyt oikein auta, että jos tämän tilanteen haluaa korjata, niin joko hävittää nää tai sitten tai sitten jyrätään jonkun talo. Se voi nyt mennä siihen, että jyrätään jonkun talo. Kunhan se saatais silleen, että olisi vaan yksi talo. Tässä nuotasta pois. Ja sitten siirretään tämä tuohon noin. Noin. Joo, siellä on roskisauto käynytkin asiaan korjaamassa. Näpäs kattoo ihmisiä, kun ne kävelee. Tää on aina niin kivaa. Kovasti on kyllä jalankulkijoita. Miettikää, jos nämä kaikki olisi yksityisautolla liikenteessä, että miltä nämä tiet näyttäisi siinä tilanteessa. Tässä voisi tietenkin... Onkohan joku bussi jättänyt tohon noin? Ne on menossa kaikki samaan suuntaan. Voisi tietenkin ajatella, että olisi metroasema täällä lapsiparkissa vielä ihan eriksensä. Ja mun mielestä se ei olisi ollenkaan huono ajatus. Mutta toisaalta... Kyllä tää tuntuu toimivan nyt ihan ainakin melko hyvin. Kehtaan sanoa, oho tästä hävisi. Niin on siinä noita kaavamuutoksia kyllä aiheutat. Otetaan pois nuotosta vaan. Pitäisikö... Tohon nyt tuli joku tommonen pikku mökki. Ai ai. No olkoon. Tulkoon siihen. Hyväksytään tää meemi. Täällä oli jossain meitä pikkuparkkiksia, niin semmoisen voisi vaikka tohon nyt sitten laittaa. Toinenkin mahtuisi. No joo. Siinä on nyt sitten yltäkyllin parkkitilaa tähän. Yhdelle raukalle, jossa on yksi kävijä ollut. Tosi voi olla, että sinne ei ole päässyt. Kun se ei ollut tieverissä, mutta toisaalta sinne kyllä roskaa jostain tuli. En tiedä, ei tullut katsottua ennen kuin se tuli siirrettyä, että onko siellä käynyt oikeasti joku vaiko eikö. Mutta. Joo.
Tämä tuntuu itse asiassa aika hyvältä, tämä, mitä saatiin aikaan nyt tässä jaksossa. Onhan tässä vieläkin tätä tämmöistä odottelua, mutta aika paljon vähemmän nyt. Et suurin osa näistä ehtii liikennevalojen puitteissa tuosta kumminkin, ellei jopa kaikki. Että se on ihan mukava nähdä, että ei ole semmoista hirveitä sumaa täällä. Voiko samaa sanoa joka paikasta? No niin, syyllinen löytyy. Joo. Tätähän se vähän on aina, että kun yhden paikan korjaa, niin se vaan siirtyy se helvetti sitten muualle. Yksi asia, minkä ne voisi tehdä, on se, että tämä on tää satamalinja. Lasketaan pikkasen tätä bussien määrää. Olisikohan 15 ihan ok. Ja no en tiedä, on täällä näitä pysäkkejä kumminkin vielä, missä on satamääri. Okei, ehkä mä perun puheeni. Olkoon se 20. Kyllä tässä tarvitaan vielä kapasiteettia enemmän kuin tuo 15 olisi ollut. No joo, tää on, ei ole tietenkään paras mahdollinen tuottaa tähän niin kuin T-risteykseen tämmöiseen kapeeseen kohtaan. Tässä joutuu nyt kaikki oottelemaan vuoroonsa sitten. Tiedä miten tämän ratkaisis nyt sitten, mutta tuota... Joo, jos nyt olisi vaikka joku tulipalo tuolla ja paloa olisi täällä oottelemassa, että koskahan sinne pääsee, niin... Niin kyllä ehtis palaa poroksi siinä ajassa. Et sitähän tässä aina niinkö tavoitellaan, että... Että nämä palveluautot, hälytysautot pääsis kulkemaan esteettä. Kansalaisilla ei ole niin väliä. Mutta kyllähän tää on melkoinen rykelmä. Ostoskeskuksia samassa paikkaa, että... Tää oli kyllä ihan odotettavissa, kun mä tätä rupesin rakentaa, niin mä ajattelin, että tästä kyllä jotakin ongelmia seuraa, mutta toisaalta ajattelin, että sittenpä on sisältöä taas, mitä voi tehdä, kun ratkoo niitä ongelmia. Ja sitähän tässä nyt tää episodi tehtiin ja katsotaan. Mitä keksin sitten seuraavalle kerralle? Varmaan noita liikenneongelmia löytyy. Tuolta pitäisi käydä katsomassa se keskusta kampusalueen puoli, että miten siellä on tilanne kehittynyt tässä. On ollut katse ihan täällä uudella rakennusprojektilla. On paljon kuunneltu palautetta sieltä keskustan suunnasta. Mutta ensi jaksossa varmaan mennään katteleen sinne sitten taas, että mitä kuuluu ja koitetaan ratkoa sitten, mistä kenkä puristaa. Kiitti paljon, että oot jaksanut katsoa taas tänne asti ja ensi kerralla taas tervetuloa mukaan. Moro moro tältä kertaa.